No niin, nyt tämä ilmeisesti nauhoittaa. Eli assalamu aleikum, tervetuloa hyvät kuuntelijat tähän Pintaa syvemmälle podcastiin tai radio-ohjelmaan, mikä kuuluu tietenkin tähän meidän Ramadan radioon. Ensinnäkin mä oon tosi kikseissä tästä Ramadan radiosta, mutta mennään siihen kohta myöhemmin. Ennen kuin me mennään tuohon aiheeseen, mä pistän tämän suitsukkeen. Poltan täällä suitsuket ja et tulee hyvä fiilis. Ja sitten mä esittelen meidän päivän vieraan, mun hyvä ystävä Adnan Jamal Abdi. Adnan on opiskelija. Adnan, mitä sä opiskelit? Mä en nyt muista tarkalleen, oliko se puhuva? Mä oon teekkari alusta. Okei. Eli insinöörimiehiä. Kohta palaa tää koko kämppä, niin mä pistän tän suitsukkeen pois. Hei Adnan, miten sun paasto on mennyt tähän asti, että tässä ei ole hirveän monta tuntia mennyt, kello on nyt 14.56. Ja tosiaan tämä ei ole live-lähetys, joten me ollaan kuitenkin tehty tämä perjantai, olisiko päivä tänään, 24.4.2020. Adnan, miten sun paasto on mennyt tähän asti? Vaikea sanoa, puhuttiin äsken tästä, mutta siis vaikea sanoa, että tässä on tosi vähän aikaa ollut paastossa. Ei yhtä paha kuin edellisen. Muuta edellistä vuotta. Mä oon oppinut mun virheistä ja mä join paljon vettä ja söin järkevää ruokaa, et puuroa ja jotain muuta. Ja mysli ja banaaneet. Mä yritin tänä vuonna aloittaa ihan hyvällä tavalla, hyvällä mallilla. Et edellisen vuonna mä oon aloittanut silleen normi ruokarutiinille, että perusti jotain tosi niinku riisiä, kanaa, lihaa. Niin sit se on lähtenyt vähän käsistä niiden aikoihin. Että hämpyllä suunnit tosiaan ainakin tähän asti. Vaikea sanoa, mutta hämpyllä. Mulla on itsellä henkilökohtaisesti ruoka on mun heikkous, tiedätkö? Ruoka on yksi semmoinen nautinto tässä maailmassa, mikä on varmaan isoimpia nautintoja. Varmaan joku näköaistin, hajuaistin ja tuntoaistin lisäksi niin kuin ruoka isompia asioita. Ajattelin, jos sun koko maailma olisi sitä, että saisit kaiken, mitä sä haluat tässä maailmassa, mutta sä et pystyisi, safka maistuisi ihan sama, mitä safkaa syöt, se maistuisi yhtä tylsältä. Onko sulla ollut koskaan enää tukossa ja sä oot syönyt jotain safkaa? Joo. Mua aina tulee mieleen restart the match. Mä haluan tietysti taas uudestaan. Että vaikka mä avataan mun nostrils, että mä pääsisin taas maistamaan jotain hyvää ruokaa. Ei siis mä hiffaan täysin. Alhamdulillah, ruoka on oikeasti varka. Joo, ja sitä ottaa niin itsestään selvänä tässä nykyyhteiskunnassa tai tässä ajassa, missä me eletään. Me eletään kuin kuninkaat. Me pystytään syödä ihan mitä vaan, milloin vaan. Tiedätkö, back in the days, jos mennään niin kuin, vuonna nakki ja muussi. Joo. Mä en tiedä, miksi ne sanoo nakki ja muussi. Mutta tämä nakki on halal nakki, koska tämä on Ramadan radio. Okay? Mutta anyway, back in the days, mitä niin kuin kuninkaatkaan ei pystynyt saada tai pystynyt syömään ihan mitä tahansa, vaan ne söi sitä, mitä oli sesongissa tarjolla. Ja sen takia on näitä sesonkiruokia, mitä meillä on. Että okay, syödään tätä niin kuin Halloweenina tyyli kurpitsaa, koska se oli kurpitsan sesonki. Nyt sä voit syödä kurpitsaa ihan milloin vaan. Joo. Mä huomannut, että monesti ekat päivät Ramadanissa vaan menee siihen, että keskustellaan ruuista. Mutta jatketaan samalla maailmassa. Joo, totta. Mutta hei, mitä muuta? Ramadanhan on just sitä, että sä ootat fantasioit, mitä sä syöt yöllä. Ei, mun piti kerran poistaa mun Facebook-fiidistä noi DIY-minuuttivideot ruoasta, koska se oli oikeasti niin kuin, tosi paha. Kun sä heräät aamulla 11 aikaa, 10 aikaa, sä oot silleen leilä. Ne tekee sen niin nopeasti ja helposti, sä oot silleen, että ei toi ole noin helppoa. Ei se mene ykkösellä aina läpi, tietää. But anyway, mennään tästä aiheesta eteenpäin. Mitä mieltä sä oot tästä meidän Ramadan radio-ideasta? Tosi hyvä. Helpottaa ihmisten niin kuin silleen, varmaan paastoa sen kannalta, että ihmiset niin kuin pystyy samaistumaan toisten kanssa, että ne ei ole yksin. Monesti tämä niin kuin vaikein osio paastossa on, että joskus jos sä oot niin kuin kaukana muslimeista, niin tuntuu, että sä oot paastumassa yksin ja sä oot aina joka paastoa, ja sitten se vaikeuttaa sun paastoa tosi paljon. Mutta toivottavasti tämä helpottaa sitä Suomessa asuvien muslimien paastokokemusta. Että ei tunnu yhtä pahalta ja pystyy niin kuin silleen samaistumaan ja samanlaisia kokemuksia, että ei tunnu olevan niin kuin yksin tässä niin kuin veneessä, että on muitakin ihmisiä mukana.
Joo, että me saadaan jotenkin sitä yhteisöllisyyttä. Joo. Vaikka se ei ole niin ihan, puhuttiin tuosta äsken, että ei ole ihan sama asia, että, se, että sitä ei voi vertaa tuohon, että me mentiin aina nuorena, mä en tiedä muistatko sillä, kun mentiin aina iltasi Fajri kävelee. Että se on, niin kuin, se on ihan niin kuin eri fiilis, mutta alhamdulillah meidän pitää niin kuin keksiä aina teknologian evolutiolla jotain parempikin vaihtoehtoja, tai siis tämän tilanne kannalta parempia vaihtoehtoja. Kriisiratkaisuja niin sanotusti. Hyvä puoli tässä Ramadan Radiossa on myös se, että tämä voi kasvaa. Tämä on ensinnäkin ensimmäinen vuosi, mitä me tehdään. Ja tämä ei poissulje sitä, että silloin kun on normi Ramadaneja ja ei ole tätä koronavirusta liikkeellä, niin siltikin ihmiset. Mä veikkaan, että tämä auttaa niin kuin monen ihmisten paastoamista ja samaistumista, mistä just puhuit. Katsotaan inshallah, mitä tässä käy, ja seuratkaa ihmeessä Ramadan Radio somessa, Instagramissa, ja sitten Numun sivustolta saa lisää tietoa, multa voi kysyä kans. Miten sun arki on muuttunut nyt tässä, tai sille Ramadan aina muuttaa arjen? Miten sun arki on muuttunut? Siis, ei kovinkaan paljon. Ruokaa syödään vähemmän, mutta mä en tiedä susta, mutta mä oon ollut vähän pidempään aina hereillä nykyään. Et mä en tiedä, mä en pysty nukkuu yhtä hyvin kuin mä pääsin niin kuin ennen, mutta siis mä joskus menen kahden aikaa nukkuun, niin tämä oli vaan sitten tunti, puolitoista tuntia. Et sinänsä niin kuin ei ole vielä vaikuttanut, vaikea sanoa, että se on ollut nyt mitä puoli päivää mennyt. Ei ole paljon vaikuttanut, mutta katsotaan, inshallah ei niinkään paljon. Mulla on nyt töitä vielä ennen kesäkuutta, niin et toivottavasti niin kuin ei ole mitään niin kuin semmoisia isompia ongelmia. Et mä pystyn sitten niin kuin aikatauluttaa mun työt, ja ei ole niin kuin mitään semmoisia niin kuin pakollisia laskuharjoituksia tai mitään koulussa, niin mä pääsen niin kuin aikatauluttaa silloin, kun mulla on eniten energiaa, niin mä varmaan teen sitten koulutehtävä tänne iltaisin tai sitten heti aamulla. On jonkin verran niin kuin energy, että sit niitä saa tehtyä pois alta, niin ei tarvitse sit miettiä ja sit stressata niitä myöhemmin. Joo, sen kannalta varmaan, että se on ainoa juttu, mikä on silleen, että varmaan tulee muuttuu, mutta muuten hämtyllä tosi hyvin. Mites sulla? Mä oon aika yöihminen siinä mielessä, että mä tykkään valvoa, mutta sitten se, niin kuin sä sanoit, että kahdelta on hyvä aika mennä nukkuu. Tai siis mä toivoisin, että mä nukkuisin aikaisemmin ja heräisin aikaisemmin. Varmaan sulla on ihan samanlaisia ajatuksia. Mutta siis kaksi on mun mielestä semmoinen hyvä aika, niin kuin silleen väsyttää tarpeeksi, että voi nukahtaa. Niin mä just mietin eilen, kun oli siinä kolme aikaa, että nyt mä otin just loman tuohon Ramadania aikaan, että että vois just panostaa tähän Ramadan radioon. Ja ylipäätänsä, että ei tarvitsisi miettiä, että aamun pitää herää tiettyyn aikaan ja tehdä jotain asioita. Että voisi oikeasti nauttia tästä Ramadanista, nauttia tästä hetkestä. Ja niin kuin, mä haluan ottaa kaiken irti. Että ollut viime Ramadanit silleen, että jotenkin kokenut, että ei ole saanut tarpeeksi irti. Paastoa Suomen aikaan. Niin siinä menee mun mielestä osittain se pointti, koska tiedätkö, ei ole vaan tarpeeksi aikaa sitten se siitä, kun syö, tai se syömisikkuna niin, siis, on niin pieni, että siinä ei mitään järkeä. Se vaan tuntuu, että sä teet sellaista triathlonia, että okei, nyt sä just nyt tossa on chyga, voit sä mennä polkeen. Sitten kun sä oot polkenut, sä oot silleen, no niin, nyt sä menet juokseet tosta. Siis kirjaimellisesti on muista, kun me joskus me tehtiin silleen, että me syötiin vaan eka roundi, vaan kun rikottiin paasto, eka roundi, sitten kaikki meni nopea moskeja rukoilemaan. Sitten joskus jäätiin jopa moskeaa niin kuin syömään, kun ei ollut niin kuin tarpeeksi aikaa, ellei ollut autoa, niin ei ollut tarpeeksi aikaa palata kotiin. Niin sitten se oli semmoinen niin kuin tosi, mä en tiedä, joskus silloin kun Ramadan oli juhannuksena, niin sitten se oli aika moni kokemus. Että siellä oli yhtä aikaa niin kuin tähän mitään. Muistaakseni se oli 11 aikaa oli jo paastorikkominen, ja sitten yhdeltä puoli kahdelta oli jo sitten auringon nousu, Fajr, niin sitten se oli, joo, ei ole mitenkään mielekäs kokemus, mutta alhamdulillah. Joo, siis ei siinä mun mielestä, niin kuin, mulla henkilökohtaisesti on varmaan sulla on ihan sama juttu, että se ei tuottanut ongelmia se olla syömättä, mutta se, että niin kuin, siinä Ramadan ei ole pelkästään niin kuin, ei olla syömättä, siinä on niitä muita asioita, mitä sä haluat. Tarawih, ei päästä rukoilemaan tarpeeksi pitkään, jep.
Jep, ja sitten sä näet ihmisiä, ja sitten sä voit, niinku, ihmiset kutsuu toisensa kylään. Silloin kun paasto oli, tiedätkö, niinku, jouluaikoihin, niin silloin oikeasti, tai silleen, että se oli vähän niinku pienempi, tai se syömisikkuna oli isompi, niin oikeasti pystyi mennä kylään, pystyi niinku nauttimaan, ei tarvinnut heti juokseen niinku moskeijaan. Tiedätkö, sä söit, sä sulattelit, sä menit moskeijaan, teit sen homman, tiedätkö, tulit takaisin. Pystyt niinku hoitamaan nuo asiat, että oli enemmän tunteja tuntu. Et nyt tuntuu vaan sitten, että on vähemmän tunteja tehdä niitä muita asioita, niin sanotusti. Jep. Mut tiedätkö, mitä ne sanoo? Ei ole ikinä oikea aika tehdä mitään, vaan me valitaan se oikea aika. Että ehkä tällaisella valittamisella ei ole mitään väliä. Ei siis, tämä on, vaan niinku, tämä on varmaan ekat päivät, mutta muuten se, mä usein vaan totun siihen. Sit sen, meidän pitää vaan löytää aikaa, jos me ei nyt löydetä, niin me ei sitten koskaan löydetä. Et jos sulla on tänään kiire, sit sulla on huomenkin kiire, niin tee vaan sitten tänään pois alta. Mm. Et täysin samaa mieltä, että meidän pitää vaan niinku sopeuttaa meidän arkirutiinit siihen ympäristöön ja meidän tavoitteisiin, inshallah. Miten sä näet, niin kuin monet näkee, no mä en sano, että on oikea tapa nähdä asiaa, mutta monet ihmiset näkee Ramadania eri tavalla. Miten sä näet Ramadan? Mikä Ramadan on sulle? Mitä se niin kuin edustaa? Mitä se sanoo? Sana Ramadan, mikä se on, jos se joutuisit selittämään jollekin, joka ei tietäisi? Ramadan on vähän niin kuin, mun mielestä aina semmoinen niin kuin refresh-nappi. Että silloin, kun sä niin päivittät sun modeemi aina, kun se ei alkaa lakaa, niin monesti Ramadan on ollut semmoinen niin hetki, jolloin sä niin kuin pysähdyt ja sitten sä niin kuin taas yrität niin kuin kalibroida. Just se, joo. Että sä yrität kalibroida sun niin kuin omaa uskontoa ja sun omaa niin kuin uskomusta takaisin siihen tasolle, mihin sä haluaisit. Se on niin kuin semmoinen herätys, semmoinen jolt niin kuin, sun uskonnolle. Että monesti meidän niin kuin vuoden mittaan me unohdetaan niin kuin semmoisia perusasioita, että ei käydä paljon moskeassa. Fajrit joskus jää vähän väliin, että tommosia niinku, semmosia niinku, yleisiä asioita alkaa niinku, tippua kärryltä. On tullut vähän niinku ruostetta, niin sit otetaan ne ruosteet pois. Mutta eikö se ole myös paastonkin tarkoitus? Tai silleen niinku, yleensä ihmisetkin paastoo sen takia, että ne niinku, jotkut tekee vesipaastoa, että ne puhdistaa elimistön kaikista ylimääräisistä niinku, asioista. No I think I siis täysin samaa mieltä sen kannalta, että tämä niinku syömättömyys on semmoinen oikeasti tosi konkreettinen, koska sä oot niinku syömättä, se on jatkuvasti mielessä, että se pysyy jatkuvasti mielessä, sä oot silleen, että oh, I could go eat, oh, I can't, ainakin ekat päivät. Sitten se self-control, ja sä pystyt niinku pidättäytyä syömisestä, niin sit se on paljon helpompaa tulevaisuudessa. Sitten joku pyytää niinku ulos ja friendit ja jne, niin sitten se tuntuu paljon luontevammalta sanoa ei, koska sä oot jo niinku kuukauden putkeen ollut niinku silleen, ei putkeen, mutta ollut niinku sen paastossa, niin sit se toivottavasti tämä niinku helpottaa sitä niinku jatkon kannalta, semmoista niinku rutiinin ja itse hillinnän kannalta, että lisää vähän niinku tämmöistä niinku voimavaraa siihen. Mutta joo, mulle se on aina ollut semmoinen refresh ja mä oon päässyt, I think it's like a safe space. Että pääsitkin vähän niin kuin silleen taas niin kuin harjoittaa uskontoa ja ollaan vähän parempi ihminen. Ja sitten toivottavasti sit sä otat sen niin kuin ne voimat sieltä, voimavarat ja jatkat sitten seuraavaan Ramadania asti. Mm. No, se on ollut semmoinen mulle. Mä en nyt ihan tarkalleen muista, että onko tämä hadisistä, mutta on tällainen sanonta. Saattaa hyvin olla, että se, joka niin kuin musta tuntuu, että niinku profeetta sallallahu sanoo, että niinku aamiin 3 kertaa ja sitten niinku profeetan kumppanit oli sitä niinku miettii, että silleen, että okei, miksi profeetta sanoo 3 kertaa aamiin? Että hei, aamiin mille oi profeetta? Ja sitten profeetta sallallahu sanoi, että aamiin Jibril, eli enkeli, tuli tänne ja sanoi 3 asiaa, mä sanoin aamiin. Tämä on itse asiassa hadis, joo, nyt mä muistan. Niin. Sitten se on silleen, että tämä henkilö on niinku tuhossa tai tekee väärin. Tämä on väärin käyttänyt resursseja niin sanotusti, joka on saanut vanhemmat, mutta ei pystynyt auttaa tai olla heidän in service, mitä sanotaan, palveluksessa. Tukena. Niin tukena tai ei pystynyt niinku take care, pystynyt niinku huolehtimaan vanhemmistaan. Ja sitten sanoo aamiin. Sitten toinen oli, mä en nyt muista tarkalleen, mikä se toinen oli. Mut sit
kolmas vaikka. Yksi, joo. Ja sitten se kolmas oli se, että se, joka on saanut Ramadanin, mutta ei pystynyt muuttaa itsensä. Ei pystynyt, niin kuin, sai mahdollisuuden muuttaa itseään, mutta ei saa muuttanut itseänsä. On niin kuin, käyttänyt resursseja väärin, niin sanotusti. Ja sit profetta sanoi aamiin, että tällainen henkilö on niin kuin, tuhossa. Tai silleen, niin kuin, että sääli. Tai mitä tässä niin kuin, hadisissa yritetään sanoa, että jos sulla on vanhemmat ja sä et niin kuin, huolehdi heistä, ja sä et saa sitä siunauksia heidän kautta, vanhempien siunauksia, niin... Mm. Ei kenenkään tarvitse tuhoa sua, vaan sä oot itse tuhonnut itsesi. Sä oot itse tehnyt huonoja ratkaisuja. Se on vähän niin kuin silleen, että aamussa heräät, sä et pese hampaita. Sä oot silleen, veli, sä oot tehnyt huonon ratkaisun. Niin, samalla tavalla, että Ramadan on tullut ja sit sä et ole niinku paastanut tai sä et ole muuttanut itsessäsi mitään. Ja ei silleen, että se tarvii olla mikään iso asia. Se voi olla tosi pienikin asia, että vaikka herään fajeriin, että hei mun Ramadan tavoite on, että mä herään fajeriin ja mä yritän niinku pitää sitä. Ja eikä silleen, että okei, jos sä lipsut kerran, niin sit se on niinku, että okei, nyt sun Ramadan on ollut pieleen. Vaan se ylipäätänsä mun mielestä, mitä mä ymmärrän tästä hadisista, on se, että oo optimistinen ja yritä. Tiedätkö, yritä ottaa siitä hyöty irti ja ikinä ei ole liian myöhäistä, kunnes ihminen kuolee. Tai silloin, en mä tiedä, onko se silloinkaan myöhäistä. Mutta siis, what I'm saying, että se viesti tuossa on semmoinen positiivinen. Onko sulla ollut mitään sellaisia asioita tai sellaisia tavoitteita, niin sanotusti Ramadan-tavoitteita? Koranin lukeminen on ollut aika pitkä ollut tavoitteena. Tai siis silleen, että mä luen niin kuin päivittäin. Ja yksi hyvä tapa. Islamic Lecturesin kuunteleminen on ollut toinen. Että noit kahta. Ja sitten mä totta kai herään fajriin vähän aikaisemmin, mutta tällä kertaa se ei tule olemaan ongelma. Mutta siis joo, että noin kolme varmaan on suurimmat. Ja sitten kun elämän rytmittäminen ja sitten niinku, et muista uskontoja ja muista Allahia. Ja, no, ne on vähän niin kuin makrolevel. Mä en ihan kirjoittanut niitä alas vielä. Mutta nämä kolme on semmoisia konkreettisia, mitkä niinku mä oon tässä niinku päättänyt. Päättänyt harjoittaa ja yrittää parantaa tämän Ramadanin aikana. Mutta joo, siis meidän pitää myös muistaa vaan se, että ihmiset aina aliarvioivat, kuinka paljon ne saa aikaa niin kuin päivässä, tai aliarvioivat, kuinka paljon ne saa aikaa vuodessa tai kuukaudessa, mutta ne yliarvioivat, paljon ne saa tehtyä päivässä. Että tämmöinen niin kuin pitkän aikaa, pitkäjänteinen suunnitelma, ja semmoinen niin kuin, ei niin kuin... Ei liian kunnianhimoinen, että niinku sä saat niinku yhdessä päivässä hoidettua kaikki, vaan niinku silleen, että parantaa, kun sä oot yhden niinku asian hoidettu, sanotaan vaikka noin mitä fajr-rukouksen, niin sitten sen jälkeen sä lähdet niinku rakentamaan sen päälle vähitellen, etkä niinku lähde niinku silleen mitenkään niinku tosi nopeasti niinku yrittää rakentaa, ja sitten tosi nopeasti saada, niinku, mä en muista joku kerran tämän sanoja, että kun monet nuoret alkaa harjoittamaan uskontoa paljon enemmän, niin sitten se lähtee vähän käsistä, että ne yrittää hoitaa kaiken samaan aikaan ja kaikki asiat niin kuin hoitaa niin kuin silleen tip-top, mufti-tasolle. Mutta niin kuin ymmärtää, että what you kind of like, kaikki ne asiat, mitkä sä niin kuin aloitat niin kuin tehdä niin kuin hitaasti ja hyvin ja silleen niin kuin tosi niin kuin by stage, niin ne pysyy paljon pidempään sun mukana kuin semmoiset asiat, mitkä sä oot yrittänyt niin kuin sit päivän mittaan vaan päättänyt, että now I'm gonna do this. Että yritetään tehdä semmoista vähän pitkäjänteisempää suunnitelmaa, että mitä sä niinku rakennat sen niinku soomaan niinku imänin päälle lisää niinku osia, lisää niinku ominaisuuksia. Että inshallah nämä on ne alkutavoitteet, mutta sitten katsotaan, mitä tulee mieleen sitten inshallah jatkossa. Itselläni, mä oon miettinyt, että mulla on vähän jotain huonoja tapoja, mitä mä nyt tässä sano kaikkien edessä, niin saatte miettiä. Comment below, no ei. Mutta siis, mulla on jotain tapoja, mistä mä haluan päästä eroon. Monesti se, ettei tee jotain, on melkein vaikeampaa kuin että menee tekemään jotain. Tai tietysti se on melkein yhtä vaikea. Oletko miettinyt, että otetaan muuta sen tilalle? Joo, mä oon miettinyt muita asioita myös tilalle, mutta mä myös, että siinä on niinku kaksi listaa. Yksi on niinku asiat, mitä ei pitäisi tehdä tai mitä pitäisi vähentää. Ja sitten asiat, mitä sä haluat lisää, right? Yeah. Niin sitten mulla on niinku kaksi listaa. Ja sitten mä oon ajatellut tämän, niin kuin sä sanoit tuossa pitkäjäntisyydestä, niin mä oon miettinyt, että tää on niistä maratonjuoksu. Mä otan tosi easy nämä ekat päivät, tiedätkö? Yeah. Niin kuin tosi perusasioita. Mä en melkein lisää yhtään ekstraa.
Ei silleen, että mä teen ekstraa ylipäätään. Mutta siis silleen, niin kuin, että pikkuhiljaa sit loppuun mennessä, niin kuin, sit kun se on, ei, kun on loppuun mennessä, niin sit alkaa pistää kaikki vikat, tietsä, kirine vikat jutut, tietsä. Sit sen jälkeen sä saat syödä, tietsä, sanotaan Ramadan loppuun, ja sit sä oot niin kuin kunnon, sun iman on, tietsä, niin kuin level 100. Niin sit sen jälkeen on helppo jatkaa. Se on se, mä voin syödä, ja miksi mä vois rukoilla, tietsä, niin kuin ajoissa. Se on helpompaa, tietsä. Niin mä katson tätä tälleen päin, että on maratoni, ja sit niinku, että ekat 10 päivää mä otan tosi easy, niinku melkein, sä katot mua, sä oot silleen, mitä tää kuffari ees, tietsä, niinku, rukoilee just ei sitä paastoa, tietsä, mut se ei tee mitään ylimääräistä, tietsä. Jep, jep. Sit niinku ottaa seuraavat 5 päivää ehkä yrittää jotain lisää. Se on yksi asia, koska tää on just missä puhuit, tää on se big game, tää on se long game, eikä se short game, tietsä. No, absolutely. Sitten mä ajattelin, niin kuin just toinen, missä sanoit, niin kuin, että Koran, tämä on Koranin kuukausi. Mä koen henkilökohtaisesti, että ei ole tullut luettua niin paljon Korania kuin joskus junnumpana. Ja se on sääli, koska Koran, se pitäisi olla relevantimpi aikuisempana, kun sä oot paljon itsenäisempiä ja teet itse niitä päätöksiä. Ja päätät itse, milloin sä luet ja millainen suhde sulla on sen kanssa. Lapsena sulla oli hirveästi vaihtoehtoja. Sieltä tuli vyö oikealta tai vasemmalta. Niin sit sä oot silleen, että okei, ehkä mä otan keskeltä vaan tämän Koran, niin se vaihtaa kummalkin. niin pistää sut miettimään, että mitkä on oikeasti tärkeitä asioita sun elämässä. Joo. Ja mitkä on sun omat arvot? Tiedätkö, me luodaan myös meidän omia arvoja. Niin lukee enemmän Korania. Ja sitten mä haluaisin myös, mä ajattelin, että mä itse niinku seuraan Mälikki-koulukuntaa. Niin mä ajattelin, että nyt mä jos tilaan, inshallah, tämän päivän aikana tai huomenna, Imam Mälikin hadiskirjan, jonka nimi on Muatta. Mun yksi hyvä ystävä just tilasi sen. Niin sitten mä olin silleen, että hei, toi on hyvä. Se ei ole hirveän iso kirja. Mutta nämä hadisit on ensinnäkin Imam Malikin sitä ketju, hadisketju kutsutaan kultaiseksi narration chain, koska ennen häntä on vaan, hänen ja profeetan välissä on 3 ihmistä. Eli Abdullah ibn Omar, sitten on Nafi, sitten on Imam Malik, tiedätkö? Ja sitten hän niinku kirjoitti ton, ja hän oli itse asiassa tosi sellainen henkilö, joka halusi niinku säilyttää hadisin autenttisuuden niin kuin mahdollisimman paljon. Et siinä mielessä, että hän ei saattanut edes hyväksyä ihmistä, joka niin kuin, ei käyttänyt suoraan niin kuin profetan sanoja, tiedätkö? Vaan niin kuin käytti korvaavia sanoja. Esimerkiksi, että mua väsyttää, mua nukuttaa. Sama asia, mutta 2 eri sanaa. Niin hän niin kuin sanoi silleen, että jos jopa joku teki tolleen, hän ei antanut silleen niin kuin sahi-statusta. Mutta myöhemmin tietysti, niin kuin, että se oli vähän vaikeampaa löytää, kuin ihmisten muisti on, mitä on. Mutta anyway, niin sitten toi on niin kuin semmoinen asia, niin kuin, että näistä voi periaatteessa olla, näistä hadisista voi olla melkein niin kuin 100 varma, että nämä on niin kuin profetan sanomia. Ja sitten sä huomaat myös siitä, että millainen profeetan puhetyyli on. Sä tiedät, että jokaisella meillä on oma tyyli, mitä me puhutaan, mitä me selitetään asioita. Mm. Mä ajattelin, että tämä hadiskirja voisi olla hyvä, että tietää niin kuin aineskin, mitkä on sahih hadis, käydä niitä läpi. Ja sitten mulla on ollut, me rukoillaan nyt, kun on tämä quarantine tai jengi joutuu olla himassa ja niin edelleen, niin mä oon periaatteessa muuttanut vähän niin kuin mun porukoille. Mä itse asiassa otin eilen kaikki, tiedätkö, niin kuin samat messiin. Sitten mä tuun vaan kotiin, sitten mä oon silleen, hei, niin kuin isä, että mä muutan takaisin. Mä oon silleen, joo, tervetuloa. Safkan ja takia vai? No, joku muu? Sekä että. Et varmasti Safka on isossa roolissa, mutta myös niin kuin ihmisten läsnäoloa. Niin sitten mä menin sinne, niin ei tarvitse niin kuin itse ainakaan huolehtia safkoista. Ja me rukoillaan tarawih, siinä on niin kuin mun pikkuveli, minä, me johdetaan tarawih, tehdään se kotona ja sitten istutaan siinä ja otetaan niin kuin easy. Tiedätkö, mun mielestä yksi asia, niin kuin mun mielestä on tosi hienoa, että on noita Koranin läpi, niin kuin 30 osaa vedetään tarawih, että niitä on. Mutta mä koen, että siitä lähtee joskus, tiedätkö, me ei olla vaan siinä saman levelillä siinä mielessä, tai mä en ole, Henkko. Tiedätkö, että pystyt vetämään niin kuin 20 sivua ja seistään ne rukoukset, varsinkin jos sä tehdään niin kuin 8 rakaa.
Ei, siis siinä pitää niinku nauttia siitä ruokasta. Jee, jee, jee. Ja sitten jos sä mietit silleen niinku arabimaissa se niinku yö on paljon pidempi. Ja mun mielestä niinku millainen käsitys mulla oli ennen niinku profeta-aikaa, koska Umar ibn al-Khattab oli se henkilö, joka toi tarawih nykyisessä muodossa. Ennen niinku moskeessa oli niinku monta pientä jamaa, jotka niinku rukoili sitä tarawih. Ja sitten Umar ibn al-Khattab yhdisti ja sit sanoi sen famous. Tekee niinku bidaan, koska profetta itse ei tehnyt suoraan tolleen. Joo, kun rukoili välillä moskeassa ja välillä niinku omassa kodissaan. Niin sit tässä niinku saa sitä fiilistä, että sä juot vähän teet, sä vedät vähän hedelmiä, tiedät, sä istut siinä ja sit niinku keskustellaan niinku isän kanssa erilaisia aiheita, mitä niinku askarruttaa, vähän käydään niinku Koranin asioita läpi. Ja sit niinku keskustellaan, tiedätkö, niin kuin, että toi on semmoinen, niin kuin, like, let's live it, let's just enjoy the moment, tiedätkö, eikä ajatella, että tiedätkö, mitä ne sanoo, että tänne ei tarvitse olla kidutus. Ei, siis monesti ihmiset niin kuin, katsoo liian paljon semmoista niitä mekanismia liikaa, eikä sitä yleistä niin kuin, taustaideaa. Että totta kai on tärkeää rukoilla tarawih, on tärkeää lukea Korani, on tärkeää tehdä näitä asioita, mutta sitten se niin kuin, alla kulkeva yhteisöllisyyden tunne ja sitten se niinku keskustelut, mitkä siitä herää, ovat jopa, ei nyt tärkeimpiä, mutta sit ne on niinku myös osa tätä niinku Ramadanin kokemusta. Jos sä vaikka käytät sen koko ajan Koranin lukemiseen, tai siis tarawih-rukoukseen, niin sitten niinku et pääse edes niinku keskustelemaan perheen kanssa niinku päivän niinku asioista. Ja joudut heti niinku tehdä niinku se laitun leil, halas, ja sitten sen heti perään niinku, Fajrin nopea, niinku sitä ennen nopea safkaa, niin sitten se niinku tarkoitus siinä vähän niin kuin katoaa. Että siinä pitää vähän tasapainottella. I absolutely agree with you. I think that se toi on niin kuin tärkeä osa on niin kuin oikeasti niin kuin vähän niin kuin rauhoittua. Ja niin kuin, se on just tämä niin kuin refresh. Jos Ramadankin on hetki hektinen, niin eihän sillä ole aikaa niin kuin miettiä mitään. Varsinkin jos sä käyt niin kuin päivisin niin kuin töissä. Totta kai tilanne on vähän niin vaikea tässä, mutta siis yleisesti. Että on hyvä niin kuin ottaa vähän niin kuin time outtia ja keskustella asioista, mitkä niin kuin usein niin kuin normipäivinä, et sä niin kuin lähde keskustelemaan fajan kanssa 3 yöllä mistään. Niin kuin, et. Yö niin kuin on spiritual time, tiedätkö mitä meinaan? Koska yöllä, niin kuin mä muistan, mä katsoin Hamza Yusufin lecture, niin siinä se sanoi, että öisin ihmiset tekee niitä asioita, mitä niitä kiinnostaa eniten. Jos sua kiinnostaa leffa, sä katot leffaa. Jos sua kiinnostaa pelaa peliä, sä pelaat peliä. Jos sua kiinnostaa yörukoukset, sä rukoilet. Just hints, näin. Mut siis, what I'm saying here is, niinku, että et yö itsessään on tosi semmoinen maaginen aika. Yeah. Ja monesti me eletään, niinku, joko meidän niinku, in the past or in the future. Mietitään, mitä me ollaan tehty niin kuin takana tai menneisyydessä, ja sitten me mietitään silleen, että mun menneisyys on ollut tällainen, bla bla bla, ja sitten me ollaan masentuneet siitä. Tai sitten me mietitään liikaa meidän tulevaisuutta. Tulevaisuuden ajatteleminen on tosi hyvä asia, paljon fiksumpaa, koska se ei ole vielä tullut. Mutta sitten jos sä vaan niin kuin oot semmoinen suorituspohjassa, tiedätkö, silleen, että mun pitää saada tätä, mikä on hyvä, pitää suorittaa asioita, mutta pitää myös osaa nauttia siitä hetkestä, missä on. Ja tiedätkö, niin kuin eläytyy siinä, että kun sä teet, mitä sä teet, niin tee sitä täysillä, tiedätkö. Miksi turhaan miettii, niin kuin, että mitä sä teet seuraavaksi tai takana. Sitten jotenkin siinä tarawih tulee just toi juttu silleen, niin kuin, että muistan, kun oli junnunpana, silleen niin kuin miettii, että nyt on vielä, tiedätkö, 4 jäljellä, 6 jäljellä, tai ja sitten niin kuin venas silleen, että tiedätkö, se ensimmäinen rakaa, ennen kuin ne menee sujuut. Ennen kuin ne menee siihen kuvannusasennukseen, sit sä juoksit nopeet ja sä otit ja tää on se juttu, mistä mä haluan puhua, on, että me kohdellaan Jumalaa, kun nauzubillah, ihan kuin Jumala olisi joku pieni lapsi. Jumala ei älynyt, mitä sä teit just tossa. Like, you can't cheat God. Tiedätkö, mitä meinaan? Me tehdään sellaisia technical things, tiedätkö, and we think we are very smart. Mä luulen, että mä oon tosi fiksui, tiedätkö, like, tiedätkö, but if I do this way, God won't, he will be okay with it. Tiedätkö, onko toi niinku, maybe not like a child, I think people like, eikö ihmiset niinku... Että se on systeemi niinku, tai semmoinen... Siis ihmiset tekee monesti niinku, ihmiset niinku kautta ajokin yrittäneet niinku mental gymnasticsin kautta saada niinku omat niinku halut toteutettua.
omalla tavallaan. Tai siis ne haluaisi sen toteuttaa, mutta ne ei tiedä miten, niin sitten niin ne käy etsiä niitä, juuri niitä mielipiteitä tai niitä, niitä examples, mitkä niin kuin auttaa niitä niin kuin siinä asiaan. Niin totta kai ne tietää, että asiat ei ehkä mene näin alussa, mutta sitten ne haluaa niin elää niin omaa, niin oman tapasta, niin oman, omalla tavalla, jolloin ne käy etsiä juuri niitä lähteitä, mitkä sopii niiden omaan elämäntyyliin. Et mä en usko, että ne, niin kuin, niillä on niin kuin noin, I think usually what people say is like, what you can usually put down to, what people usually put down to evil, you can probably put down to like ignorance. Että kyse ei ole usein siitä, että ne ihmiset jotenkin niin kuin paha tahto siitä, ne huono, tai ne tahtoo pahaa ihmiskunnalle, vaan ne on usein semmoisia, jotka niin kuin ehkä ei tiedä yhtä paljon. Totta kai on niitä, jotka haluaa. Tai ei ole miettinyt sitä asiaa niin kuin loppuun asti, että miten tämä siis oli. Monesti, siis tämän takia mä, alhamdulillah, jos tahot käydä kuuntelee, Jasselkaatin Siira, profeetan, Profeetan Siira, siellä on 100 jotain episodia. Se on tosi hyvä, mä oon kuullut sen. Siis mä tää on nyt toka kerta, kun mä kuuntelen, mä oon joku episodi 60 jotain, 60, jos mä siinä loppuvaiheessa nyt, tosi hyvä, ja se selittää, se antaa semmoisen niin kuin moral compass of how to deal with things, että se niin kuin, että Korani itsessään on jotain niin kuin legislative things, se antaa niin kuin semmoiset tarkat niin kuin ohjeet. Mutta Siira ja hadithit ja Korani yhdessä antaa sulle semmoisen niinku elämänkompassi. Et Koranissa ei lue mitään niinku korona COVID-19ista silleen niinku sanasta sanaa, että vuonna 2020, year of the kafirin kalender. Se, niinku, se on enemmän semmoista niinku moral compass, joka antaa sulle vähän semmoista, niinku, että jos joku, esimerkiksi se mies, joka jemeniläinen, joka sillä oli haava päässä, ja sitten se pisti sanoi silleen, että tee vudu, ja sitten se oli silleen, mutta ehkä mä, että onko tämä joku ihan järkevä, sitten se äijä kuoli, kun se teki vudu, ja sitten se profeetta sanoi, että tapoi tämän miehen. Ja sitten samalla tavalla sun pitää miettiä, että ei mehän, niin kuin, meidän pitää vähän niin kuin käyttää maalaisjärkeä tässäkin, että et siitä ei tule mitään semmoinen komento, vaan semmoinen yleinen, niin kuin, maalaisjärki, että me usein niin kuin, nykymaailmassa etsitään aina semmoisia suoria vastauksia. Vähän niin kuin tämän vedin kannalta myös, että me etsitään niin semmoista, että we want the vaccination now, miten me tullaan tekemään, miksi tämä ei niin kuin, markkinat ei niin kuin, päästä, niin miksi me ei päästä takaisin niin kuin, töihin. Mutta tilanne, että kukaan ei oikeasti tiedä, ja sun pitää niin kuin, vähän niin kuin, miettiä, tämä on niin kuin, ennennäkemätön, niin sun pitää vähän niin kuin, semmoista niin kuin, kartoittaa ja katsoa ja vähän fiilistellä. Ja, elämässä ei tule koskaan olemaan semmoista, niin kuin, even in math, physics, whatever, sociology, kaikissa aina semmoinen, niin kuin, siinä on aina semmoista pientä mystiikkaa tai semmoista mysteeriä, tiedätkö, että se selittää. Siinä on aina sellainen todennäköisyyksien periaan. Sitten siinä on pitää vähän niin kuin, vaan tiedätkö, mitä mä luulen, että mitä toi on? Toi on sitä, kun islam on semmoinen living tradition. Niin kuin profeetta sallam ei perustanut siinä mielessä mitään yliopistoa, että okei, tämä on ensimmäinen kurssi. Sitten kun sä oot vetänyt näitä 5 kurssia, sit sä voit niin kuin, apply for your master's or whatever, tiedätkö, että niin kuin, sit sä voit tehdä näin. Vaan se oli enemmänkin silleen, että hey, you live good, and you do these things, you know, part of the nature and whatnot. Niin me, sit kun myöhemmin kun tulee niin kuin islamilaisia koulukuntia ja niin edelleen, niin sit määritellään näitä asioita ja tehdään tuosta niin kuin tieteestä teknisempää. Mikä on hyvä asia omalla tavalla, mutta sitten se teknisyys aina luo lisää teknisyyttä ja se luo lisää teknisyyttä. Sitten se menee siihen, että sitten sä alat niinku laskea silleen, että okei, mä tiedän, että on ihmisiä niinku tällaisia, jotka on silleen, että jos mä rukoilen tämän verran mä saan sawab, mä saan, tiedätkö, ajr näin paljon, tiedätkö, bla bla bla. Se niinku, you just like calculating, tiedätkö, niinku, se olisi joku stock market or something. Se, mitä mä yritän tässä sanoa silleen, että se, että sä rukoilet jonkun rukous, jonkun 2 rakaa voi olla parempi kuin toisen 200 rakaa, koska se 2 rakaa se on tehnyt niin kuin with emotion, with feelings, like he lived that moment. Yeah. He was lived. In the moment, yeah. Jos oli siinä moments, se oli siinä zoneissa niin sanotusti. Yeah. Joten mun mielestä niin kuin tärkeämpää yleisesti kaikissa asioissa melkein, laatu on tärkeämpää kuin määrä. Niin ja se tulee myös siihen, niin kuin Lasvona täällä sanoi, että Koranissa, että mikä Sura Mulkissa on silleen, että niin kuin ahsanu amala, sanotaan, mitä se on, että Lasvona, mä nyt muista tarkalleen, mun pitää mennä se aie mukaan, mutta se on silleen, että I have created life and death, so I can see which one, who amongst you
are best in action. Et ketä teistä on niinku paras teoissaan? Ei most in action, ei niinku enemmän teoissaan. Yeah. So tää kilpailu ei ole numbers game, tiedätkö? Yeah. Tää kilpailu on niinku like feeling it, living it, mutta on vaikeet, koska me ei pystytä mitata se. Me ihmiset, me siis, tykätään mittaa asioita, tiedätkö? Siis hei, sä puhuit siitä. Hei, juokset nopeammin kuin minä. Häh? Onko sulla isompi auto kuin mulla? Häh? Onko sulla, tiedätkö, niin kuin, that's what we are. No, sä puhuit siitä äsken ennen tätä haastattelua, joka aloitettiin. Sä puhuit siitä, että ihmiset on liian tuloskeskeisiä ja sit, niin kuin, se merkitys siinä katoaa. Et ihmisten pitää niinku vähän enemmän miettiä niitä aikomuksia, miten ne tekee, miksi ne tekee jotain asioita. Ja sitten mikä niinku ne, I think it's really interesting, Islam on yksi niistä elämän osista, tai siis osa elämää, missä niinku sun lopputulos ei ole yhtä tärkeää kuin se, niinku se prosessi. Tai siis, että monesti niinku duuniskin arvostetaan sitä, että ihminen niinku yrittää parhaansa, ja sitten ne katsoo sitä prosessia, eikä sitä. Esimerkiksi jossain niin kuin haastatteluissa aina kysyä, että mitä sä pääsit tähän lopputulokseen. Ja sitten se on tärkeämpää, että sä niin kuin ymmärrät, että se niin kuin työnantaja ymmärtää, miksi sä, niin kuin, mitkä askeleet sä otit siihen, ja se kertoo paljon enemmän sit ihmisestä, kuin että saiko se, niin kuin sen oikean vastauksen. And I think similarly in Islam, että siellä niin kuin, että islamissa ei niin kuin miettiä enemmän sitä, että sitä lopputulosta, vaikka se on hämtyllä, se on aina plussaa, mutta se on just se niin kuin tie your camel. Että niinku yrität niinku parhaasi, teet parhaasi hyvillä aikomuksilla. Aina kun ihmiset kysyy tästä niinku, tilanteessa, niinku, että being in the zone, mua aina tulee niinku Kung Fu Panda mieleen. Ootko sä kattonut? joo, mä oon kattonut. Ootko sä kattonut se kilpikonna, Master Uguay? Eikö se ollut jotain silleen, että kun se focus saa sen, niin se sai sen scrollin, eikö saanut? Ei, se oli silleen, että oma itse. Mutta se Master Uguay, se on se kilpikonna, joka kuolee jossain siinä puolessa välissä. Mutta se hauska osuus on siinä, että se mä kuuntelin sitä just ennen pääsykokeita, että saatan niin paljon motia. Se äijä, se Master Uguay oli silleen, yesterday is history, tomorrow is a mystery, and today is a gift. That's why they call it the present. Kuulostaa tosi kornilta, mutta se oikeasti antaa sulle sellaisen mielenkuvan, että you're not gonna know what's happening tomorrow. Ja eilen on historia, että vaikka sä olit eilen hyvä, se ei anna sulle niinku semmoista niinku varmi, it doesn't give you the right, että sä et ole niinku through osmosis, sä et ole tänä päivänäkin niinku hyvä ihminen tai jne. Joka päivä is like a new page that you can build upon, right? So like, and tomorrow you don't really know what's going to happen, so just enjoy this current day. And tämmöinen niin kuin tasapainottelu, tulevaisuuden ajattelu, niin kuin menneisyystä oppiminen ja sit nykypäivän niin kuin nauttiminen on tosi niin kuin vaikeaa monelle ihmiselle. And I think it's working probably as well. Luulet sä, että se on osittain sen takia, tuohon mä haluan sanoa yhden asian ennen kuin mä menen tähän seuraavaan pointtiin. On, että today, mä oon kuullut tällaisen sanonnan, että today is your first day of your rest of your life. Today is the first day of your rest of your life. Tiedätkö? Joo, toi on aika mielenkiintoinen sanonta. Professional quotes niin on vähän niin kuin silleen kännykät, kaikilla on niin kuin ihan oma tapa niin kuin ymmärtää jotain. Niin kuin, kunhan katsotaan, mikä toimii sulle parhaiten, I think it's good to pick something out of that. But I think it's also good to understand, että se just silleen, että meillä on aina niin kuin aikaa, as long as we die, to improve ourselves and make better people. And älä ikinä ajattele, että sä oot niin kuin se menetetty tapaus jänne. Tai sä et ole, tai sä oot joku, että I cannot be saved, or the other side of the coin, eli mä oon niin hyvä ihminen. Wow. Semmoinen niin kuin itse rakas, itse, very selfish, very itsekeskeinen tästä word. Sen takia pitää löytää se oikea balanssi. Olla siinä. Se balanssi on tosi vaikea saada, koska sä niinku, but yeah, I think it's just like being kind of like a rock, a tree oak in the middle of a storm, että vahva puu, ja sä niinku yrität ymmärtää, että no matter what's going around you, you just have to stick firm to your beliefs. And today, you know, like tää päivä, nykypäivä ei ole mitenkään niinku hyvä aika olla niinku, että it's not really nice, että kuka ei halua olla koko ajan sisätiloissa, kuka ei halua olla paastu sisätiloissa koko ajan, että alhamdulillah, mutta meidän pitää vaan miettiä sitä, että me ei tiedetä, mitä tulee huomenna, inshallah, sitten me nauttaan tietysti, tästä huomisesta paljon enemmän, kun me ollaan nyt koettu tämmöinen elämäntapa. Sitten ensi kerralla, kun mennään ulos, niin me pystytään arvostamaan niin ystävyyksiä paljon enemmän ja sosiaalisia suhteita ylläpidetään paljon paljon paremmin. Bro, siis mä
I miss, niin kuin, mä oikeasti ikävöin sitä, että pystyt syödä ulkona jossain paikassa. Tiedätkö, niin kuin, like, tällaisia perusasioita, että pystyt, hei mennäänkö Safkaan? Okei, joo, mennään. Tiedätkö, pystyt sitä, että on vaan niin kuin handful of options, tiedätkö, and it's killing me. Mutta toinen asia, mistä mä halusin puhua, mikä niin kuin liittyy periaatteessa noihin edellisiin asioihin. Me eletään helppoa elämää nytten. Paljon helpompaa, paljon niin kuin tehokkaampaa. Niin kuin me eletään sellaista steroidielämästä. Tiedätkö, mitä me meinaan? Meidän elämä on steroids. Ihan sama, mitä sä asiaa sä haluat. Sä haluat striimaa itsesi. Sä voit striimaa itsesi 24 tuntia, jos sä haluat. Tiedätkö, sä voit pelaa online-pelejä 24 tuntia tai viikkoja putkeen. Sä voit tehdä ihan mitä vaan. Sä voit syödä niin kuin pakaste täyteen, pistää jäätelöä ja syödä joka päivä aamupalaksi jäätelöä. Perks of being adult, tiedätkö, siellä jäätelöä murajankaan aamupalaa. Mutta pointti on vaan se, mitä mä sanoin, että me eletään sellaista, että ei ole enää mitään niin kuin, niin... Jostain kumman syystä me äänitiedosta vähän korruptoi, niin pahattelut siitä, jatketaan siitä kohtaa, mistä saatiin taas materiaalia jatkettuun, niin tämä voi olla vähän outo. Mutta pahoittelut tästä. Ensi kerralla yritetään korjaa tämä ongelma. Sitten niin päästin siihen irti. And I think this is a really hard thing, at least for me, is like to let go of things. Koska monesti you kind of, että sä saat itseään niin pahin oma kritisoija omassa päässä. Ja sitten se on niin semmoista, niin sun pitää antaa itselleen joskus anteeksi siitä, että sä oot tehnyt vähän huonommin. Se on semmoista niin tasapainottelu sen kannalta, että kaikki on suhteellista. Parana. Sun niin työ parosta, mutta sen jälkeen niin kuin, älä lähde tätä enempää miettiä. It's just hire camel, jos se ei onnistunut. Okay. Mutta älä katsota, mitä sä oot oppinut sinne matkan varrella. Mutta yeah, something like this, mutta yleensä on, että pitää niin mutta se on totta, niin kuin minkä sä sanoit, että meidän oma mielikuvitus on pahin vihollinen, ja sä voit vaan kuvitella, tiedätkö, tai sun oma mielikuvitus on pahin mahdollinen asia, mitä sä voit kuvitella. Älytä mä meinaan. Joo. Mutta ootko sä koskaan niinku miettinyt skenaarioita omassa päässä, lähtenyt niinku... joo, sä olet miettinyt, minkä näköisiä ginnit on, ja sit sä vaan flippaa. Mutta hei, Adnan, meidän tavoite on pitää tämän niinku tunnin pätkäsenä, ja inshallah, totta kai kutsun äijät uudelleen. Mun oma podcasti, eli Khan Visioniin, mä halusin kutsua, koska I really enjoyed this conversation. Tämä oli tosi hyvä. Pisti mut miettimään monia asioita. Onko jotain, mitä sä haluat sanoa tähän loppuun? Meillä on vielä 7 minuuttia. Jotain, mikä sä haluat varsinkin, että tulisi ulos? Mikä on sun suhde dynia? I'm just a traveler. Eli sä oot se aito tits. I'm just a traveler. Muukalaispassil, tiedätkö, meidän paikalliseen, tiedätkö. Ei, mutta oikeasti, mikä on sun suhde? Tai siis, niinku, mä oon miettinyt noita samoja kysymyksiä tosi paljon, ja musta tuntuu, että aika moni on miettinyt, mutta siis I think enjoy the ride, tiedätkö, enjoy the ride, ja sit yritä kuitenkin jatkuvasti tehdä sellaisia ratkaisuja, mitkä ei niin kuin, rajoita sua. Tiedätkö? Vapaus on mun mielestä semmoinen iso asia. Tiedätkö? Mä arvostan vapautta siinä mielessä, että sä pystyt tehdä. Kato, jos sä oot vapaa, niin sä voit niin kuin, miettiä. Ja se, että sulla on niin kuin, vapaus tehdä asioita, ketään ei sano, mitä sun pitää tehdä siinä mielessä. Tiedätkö, mä meinaan, että sun pitää tehdä tätä, sun pitää tehdä mä en tykkää sun tiedätkö, tyylistä. Jos sä menet naimisiin, niin mitä sä sitten? That's the problem. Sen takia mä en ole varmaan naimisissa nytkään. Tiedätkö, että ei saa mutta oikeasti toi on semmoinen asia, niin kun mä en tykkää siitä, että joku tulee niin kun, come into my business and tell me what to do, tiedätkö? Niin kun sille, tämä, niin kun... Tai silleen, niin että okei, koska silloin kun tämä on niin kun toinen, hei me tehdään toinen aihe tuossa naimisiin menosta, mutta siis tiedätkö, niin että sanotaan, että okei, sun pitää tuoda näin paljon rahaa ja sun pitää tehdä tällaisia asioita, sun pitää tehdä tollaisia asioita. Sitten sä oot silleen, niin että jee, okei, moro, tiedätkö, että niin et, mulla on muitakin asioita. Mun pitäisi tehdä, tiedätkö, niin kuin, että mikä tää on. Sä et ole, niin kuin, että ihmiset yrittää kontrolloida. Just let people be. Tai silleen, niin kuin, obviously, tää on, niin kuin, että sä voi antaa kaikkien olla, tiedätkö. Joo.
Niin, mut mä mietin vaan, että eikö sulkee sit omia niinku standardeja omassa elämässä? Että jos joku ei koskaan siivoa niinku omia astioitaan, ja se haluaa sitä vapauttaa, niin eikö se olisi ihan hyvä kompromissi, että siellä alkaa niinku niitä peseä niitä omia astioita? Vapaus on silloin, että sä peset sun astiat, niin sit sun ei tarvitse tehdä. Discipline equals more freedom. Jos sä oot kurinalainen vaikka rahan suhteen, niin sulla on enemmän vapautta ostaa sillä rahalla, sulla on säästössä enemmän rahaa, niin sit sä voit niinku ostaa, sä voit valita, että okei, ostat sä pleikkarin, ostat sä Xboxin, ostat sä jälkkäriin. Mä mietin vaan, että meillä on kaikilla niinku kompromisseja, mitä me tehdään niinku omassa elämässä. Esimerkiksi sä et vie niinku työpaikkaa, mitä semmoista kuin tosi, niinku, how do I say this, fragrant food, mikrouniin, koska sä et halua niinku aiheuttaa muille niinku semmoista niinku vatsavaivoja, tai siis mielipahaa. Niin me tehdään niin kuin omassa elämässä jatkuvasti kompromisseja, että vapaus on hyvää, mutta on myös hyvää niin kuin tasapainottaa sen, että mitä muut hyötyisivät. I think you're maybe looking at this as like rajoitteena omalle vapaudelle sen sijaan, että sä näkisit sen niin kuin lisänä osana sun oman elämän laadulle, maybe. Että sä mietit niin negatiivisia puolella, ehkä sä et kuuntele Master Ubei tarpeeksi. Mä mietin silleen, niin kuin, että mulle henkilökohtaisesti sellaisia arvoja on tällaisia, niin kuin, että esimerkiksi mä haluan olla terveellisessä kunnossa, hyvässä kunnossa. Miksi? Koska se antaa mulle vapautta liikkuu ulkona. Se antaa mulle vapautta, että mä pystyn tehdä asioita, mutta se vaatii sen itsekurin, että mä venyttelen ja käyn kuntosalilla tai harjoitan liikuntaa. Se on se niin kuin, the price you pay. Se on se, mitä sä niin kuin, maksat siitä vapaudesta. Älä se meinaa, että sulla on hyvä kunto ja niin edelleen. Mulla on tiettyjä arvoja. Yksi on niin kuin, terveellisyys, koska keho on, loppujen lopuksi tämä meidän keho on ainoa asia, mikä on niin kuin, fyysistä minä. Ja sekin lähtee pois joku päivä. We have to realize that, että tämäkään ei ole pysyvää. Tämäkin lähtee pois. Ja sä et pysty, niin kuin okei, no ehkä tulevaisuudessa pystyy niin kuin ostaa terveyttä rahallakin. Yeah. Että se on menossa siihen suuntaan. Mutta tässä nykyhetkessä niin kuin, yrität pitää kiinni siitä, mitä on. Ja pitää sitä niin kuin mahdollisimman, like sulla on auto, sä niin kuin, käyt huollat sitä hyvin ja vaihat öljyt ja pistät hyvää niin kuin, tiedätkö, bensaa ja whatever, niin toi on yksi asia, mitä mä yritän, niin kuin, että me ollaan tämä fyysinen. Toinen, että jatkuvasti oppii jotain uutta, tiedätkö, että jatkuvasti on jotain, mitä niin kuin, jahtaa, on joku pursuit, tiedätkö, että joku asia, missä, no, mä teen vähän niin kuin mediahommia, mä yritän niin kuin, jatkuvasti kehittää ihan pikkasen niin kuin, aste kerralla, että on jotain niin kuin, mielenkiintoa tai sellaista. Ja noin ehkä sellaisia asioita, että nyt mä oon niin kuin lähtenyt enemmän tekemään näitä mediajuttuja. Mulla on oma podcasti, sitten mulla on tämä radio-ohjelma, mitä me ollaan tekemässä täällä, ja sitten mä oon miettinyt vielä toista podcastia aloittaa, ja sitten lisää vlogeja ja tällaisia. Niin kuin inshallah, se on niin kuin mihin suuntaan mä oon menossa. Mä tykkään puhua, esiintyä ja selittää asioista. Meillä on aika paljon samanlaisia Adnanin kanssa piirteitä. Adnan on tosi, sä oot tosi hyvä puhua kanssa. Ei, sun pitäisi mennä kyllä stand-up-koomikoksi oikeasti. Ei missään nimessä. Sun pitäisi kokeilla sitä. I think you would kill it, man. Jos stand-up-koomikot saa olla sama aika engineers, niin sitten ehkä mun vanhemmat suostuu tuohon. Niin, mutta sä just puhuit siitä, että se vapaus, et tiedät sä mitä vanhemmat. Sä puhuit itseasiassa pussiin niin sanotusti. Mä puhuin myös siitä elämän tasapainottelusta. Sä puhuit alussa siitä, että meidän pitää antaa niin kuin, olla meidän vanhempien tukena ja hakea niiltä edgeriä myös. Totta kai, se ei mitenkään mun mielestä niin kuin, poissulje sitä. Et mä kuitenkin, niin kuin, tai silleen, niin kuin, yksi asia, mitä mä teen omassa elämässäni on silleen, että kun mä vietän aikaa mun perheen kanssa, mä yritän ottaa kuvan joka kerta. Koska nämä ajat ei ole pysyviä. We have to realize that. Mä yritän, joskus mä äänitän sitä, kun mun mutsi ja faija puhuu. Koska tulee aika, jolloin mä haluan kuulla niiden äänen. Ja sitten mä mietin, vitsi olisi voinut äänittää enemmän. Vitsi olisi voinut ottaa enemmän, tiedätkö, video- ja kuvamateriaalia. Of course, they don't, those things don't bring them back, but it's a nice thing to have, tiedätkö? Ja sitten miettii sitä, että how can I transcend time? What is this reality in the end of the day? Mitä tämä todellisuus on? Sä elät, sä kuolet, okei? Okay? Ihan sama, elit sä miljonääriksi vai elät sä köyhänä, sä kuolet joku päivä, right? Mutta totta kai sillä on väli, mitä sä teet siinä välissä. Mutta mikä on sitten se oikea niin kuin, success tai menestyminen? Se menestyminen on se, että silloin kun sä oot jättänyt sellaisen merkin
taakse, että ihmiset puhuu vieläkin. Me puhutaan Newtonista, me puhutaan Jeesus salaiselämistä, me puhutaan Mooses salaiselämistä, me puhutaan profeetta salaiselämistä, tiedätkö, niin kuin Muhammed salaiselämistä. Me puhutaan, tiedätkö, Teslasta, tiedätkö, they left some legacy, they left something behind. Ihmiset muistelee niitä, tiedätkö. Ne, vaikka ne on kuollut, ne ei oikeasti kuollut, koska ne elää ihmisten suissa, tai ei ne elä suussa, mutta siis puheessa. Puheessa, exactly. Joo, joo. Niin, mikä noista on sun roolimalli? Aina Ramadan kysymys. Tiedätkö? Se on silleen, kuka kattoo, riippuu vähän. Tiedätkö? No ei. Nikolai, siis Nikolai. Mun mielestä kaikki niin kuin, se, että sä oot sellainen henkilö, että susta puhutaan, tiedätkö, niin kuin ihan sama, onko se tässä vai, että sä oot jäänyt niin kuin historiaan merkkiin, tiedätkö, niin se tarkoittaa, että sä oot tehnyt jotain, sä oot jossain asiassa ollut hyvä tai tehnyt asian hyvin. Ketään ei pysty olla kaikissa asioissa hyvä. Mutta mitä mulla, niin kuin, tai syy, miksi mä teen näitä podcast- ja mediajuttuja on sen takia, että joku päivä mä oon vanha, tiedätkö, jos ollaan, tai mulla on lapsia, tiedätkö, ne tulee näkee, jos ne jaksaa, tiedätkö. Mut sit tiiäks, kun mä oon yksin, mä vaan tykkään katsoa YouTubea, katsoa mun vanhoja videoja, käydä niitä läpi, tiiätsä, spend some time, like that's nice time, you watch yourself when you were young, tiiätsä, and reflect on yourself, tiiätsä. So we have what amazing time to do that, tiiätsä, miksi ei käyttää sitä? Mikä on sun tavoitteena, että when you pass away, what do you think people, what do you want people to say about you? Ja oot sä nyt siinä tilanteessa? Tai? Tiedätkö, me aina halutaan nähdä itsemme niin kuin parempana kuin mitä me ollaan. Mutta mä uskon, että täydellisyys on sellainen, mitä pitää pyrkiä, mutta sitä ei pysty ikinä tavoittamaan. Mä voin, ja se riippuu, että missä valossa sä haluat nähdä itsesi. Haluatko sä katsoa itsesi syyllistävällä valolla vai haluatko sä katsoa itsesi optimistisella valolla? Right? Koska en mä voi mitenkään sanoa. Mä tiedän, että mä en tee optimaalisesti asioita, mitä mä voisin optimoida vielä. Et mä en pistä joka ikistä mun aivokapasiteettia siihen, että mä menestyisin tiedätkö, jossain asiassa, olkoon se podcast tai näissä mediajutuissa. Mutta mun mielestä, niin kuin sä sanoit, it's a balancing act. Sun pitää niin kuin, nauttia joskus tiedätkö, se, että sä vaan istut ja puhut tuntikausia. Sä ehkä näet silleen, että okei, mä oon puhunut tässä 3-4 tuntia mun veljen, siskon tai vanhempien tai hyvän ystävän kanssa. Mitään ei ole tapahtunut. Excel ei ole, tiedätkö, mennyt eteenpäin tai kotitehtävät ei ole tapahtunut tai tälleen. Tämä on silleen periaatteessa huono asia ja voi tuottaa sulle niinku, ahdistusta. Mutta sitten sun pitää muistaa se, että voi olla, että tästä keskustelusta sulla tulee hyvä fiilis ja sä saat oikeasti niinku sitä ahdistuneisuutta pois. Se on balancing act. Kunhan sä oot aina, se on vähän niin kuin silleen, että jos sä haluat säästää, sun pitää olla jatkuvasti, sun kulut pitää olla pienemmät kuin sun menot. Sun tulot pitää olla suuremmat kuin sun menot. Niin samalla tavalla, että kunhan pitää sellaista hyvää suhdetta, niin se on hyvä. Ja sitten tulee niin kuin Ramadan, jossa sä kirit ja sitten joka kuukausi ehkä kirjoittaa erilaisia tavoitteita. Mä en ole niin goal-driven, mitä mun ehkä pitäisi olla, niin kuin henkilökohtaisesti mä näen. Mutta taas toinen henkilö voi katsoa sille, miksi sulla on paljon tekemistä. Ei siis mä, I think maybe I to crystallize meidän niin kuin ideat tässä. Mä miettisin vaan, että ihmisen pitäisi olla enemmän läsnä siinä, mitä ne just silloin tekee. Että kun ne tekee duunia, niin ne oikeasti tekee duunia. Ne laittaa ne kännykän pois, viesti. Esimerkiksi just ennen kuin me aloitettiin tämä, me sammutettiin kaikki meidän niin kuin viesti. Kanavat pois, ettei tulisi mitään niin kuin weird notifications. Niin samalla tavalla, kun tekee töitä, niin tekee niitä just sitä työtä. Ja sitten kun ei tee työtä, niin oikeasti niin kuin panostaa siihen, että hengaa frendejä kanssa. Mulla on iso ongelma sen kannalta, että kun mä hengaan kavereiden kanssa, niin mä en ole aina läsnä. Mä katson sähköpostia. Mä katson nopein jotain ilmoituksia, mä katson jotain muita asioita, mä katson jotain, niin onko tullut tämä tulos, onko joku lähettänyt takaisin, onko joku vastannut mun toisen sähköpostiin. And I think maybe in what, kaikki mitä me tehdään sen niin kuin tosi hyvin, riippumatta onko se niin kuin sosiaalinen kanssakäyminen, esimerkiksi salaiselämän profeetta aina katsoi ihmisiä suoraan, eikä ollut mitään hiffaa, että se katsoi suoraan koko keho oli kääntynyt sitä ihmistä kohtaan ja sitten kohteli sitä ihan kuin se olisi niin kuin silleen, vaikka niin ihan, se olisi niin kuin ainoa ihminen maailmassa melkein. Että there's nobody around me, you are the central person currently in my life. Et kaikki mitä me tehdään, meidän pitää tehdä hyvin ja olla siinä tilanteessa läsnä.
niin sitten se auttaa siinä myös, että kun sä meet töihin, niin sä tiedät, että sä saat niinku kohta niinku täältä, sä pääset niinku kohta pois tekemään muita asioita. Silloin kun sä oot siellä niinku sosiaalisessa kanssakäymisessä, sä tiedät, että kohta sä voit niinku katsoa sun sähköpostia, ja sä voit keskittyä ainoastaan siihen, ja sun ei tarvitse enää katsoa niinku muiden perää tai katsoa jotain niinku viestiä, muita niinku WhatsAppia, viestejä, jne. And I think it's just like maybe like just being in the moment and focusing on what you're currently doing. And maybe through that you can actually improve your productivity ja improve your quality of life. Näin. Ja sitten se voittaa sitä anxietyä, koska sä et jatkuvasti ole siinä mielentilassa, että mä en saa tätä korjattua, miksi tämä ei toimi, jne, vaan sä oot siinä tilanteessa keskustelussa frendien kanssa, etkä mieti mitään niin muut kaikki maailman niin ongelmia. Alhamdulillah. Hei, me ollaan nyt mennyt yliaikaan, mikä ei haittaa silleen hirveästi, mutta se ei ole hirveän hyvä, että mennään liian pitkään yliaikaan. Hei, onko sulla jotain, mitä sä haluat vielä kiteyttää sanoa tähän loppuun? Ei missään nimessä. Alhantakoon sulle kauniin perheen. Ämi. Ei liian kaunis, muuten kaikki katsoo mua. Näin. Mutta siis alhantakoon meille, tiedätkö, sellainen hyvä elämä. Elämä, missä me nautitaan ja antaa merkitystä meille, koska mun mielestä loppujen lopuksi ne on niinku tosi tärkeitä asioita. Ja hei, voimia sun opiskeluun. Ja toivottavasti, mikä se olikaan, menestyt ja edistyt kaikissa niissä asioissa, mitkä on sulle tärkeitä. Amen. Ja tähän loppuun mä haluan sanoa, että tää on Pintaa syvemmälle, Ramadan Radio. Mun nimi on Muttaki Khan. Jos te haluatte kuunnella lisää mun podcasteja tai muita asioita, niin se on sellainen kuin Khan Vision, eli KH4, A-4, N-Vision. Ja siis oikeasti mä oon tosi yllättynyt, miten hyvä keskustelu me saatiin Adnanin kanssa aikaan. Ja mä pistän tämän myös mun kanavaan, tämän videon, koska this was just dope. I really enjoyed it. Ja Adnan, haluatko jakaa sun somea, jos you know, some people interested in you, Jani, you know? Muslim man 101. Onko se oikeasti? Ei ole. Okei. Okay. No jos sä haluat, niin pistä mulle viestiin, niin mä pistän siihen YouTube-linkkiin. Ja enjoy this. Take care, my brother. Ja mä toivon, että tää on antoisa Ramadan sulle. Terkkuja. Terkkuja vielä tätä Khan-perheelle. Joo, ja terkkuja sun faijalle myös. Ja hei. Muille perheenjäsenille. Yes, tehdään näin. Selamat aikaa. Aikaa.